Me ollaan Varjokoodi. Me ollaan kuolleet. Me ollaan Kaihola. Ja sä katot. Vanhan heviä ja turinoita. Terve ja tervetuloa taas vanhan heviä ja turinoiden pariin. Ja tällä videolla ollaan valitettavasti Haukka Music Barin päättäjäistunnelmissa. Elikkä Kotkan Haukka Music Bar ilmoitti, että pillit menee pussiin syyskuun lopussa ja viimeisenä live-iltana oli ohjelmassa vähän niin kuin suomirokkia. Oli Varjokoodi, Kaihola ja kuolleet. Hommahan lähti oikeastaan siitä, että Varjokoodi laittoi viestiä, jos satos syksyllä, että heillä on tulossa keikka Kotkassa, Haukassa, että kiinnostaisiko se tehdä video, vähän haastattelua ja keikkavideo. Ja no silloin en tiennyt vielä, että tulee olemaan Haukan viimeinen live-ilta. Mutta joka tapauksessa sovittiin, että tehdään tuota haastattelua. Ja sitten kun oli kamat viritettynä paikalle, soundcheckien jälkeen tehtiin haastattelut, niin otin sitten muiltakin bändeiltä Kaiholalta ja kuolleet bändeiltä pienet haastattelut. Ja tosiaan valitettavasti Haukka Music Bari sulki ovensa tosiaan syyskuun lopussa. Ja lähdetään katsoa, minkälään oli Haukan viimeinen live-ilta. Mikä meininki siellä oli? Tässä ollaan Haukassa. Nyt olisi kotkalainen kuolleet tullut kanavan haastatteluun. Kiitoksia, että tulitte. Kiitos itsellesi. Että kiva olla mukana. Noniin. Tämmöisessä hienossa YouTube-showssa. No hienoudesta en tiedä, mutta show ainakin. Kerrotteko bändistä vähän? Ja esittelettekö itteenne samalla? Jani, meidän laulaja ja vähän niin kuin bändiliideri. Meillä on Tero basisti. Tomi kannuttelee siellä matikkaa. Sitten on vielä Öri. Öri soittaa kitaraa ja tiluttelee menemään. Just. Mitäs me soitellaan? Mikä tämä meidän tyyli on? Siellä sanoo. Tohon ei kukaan. Se on laaja, se on hyvä. Se on jotain punkin, rockin ja metallin sekaista, suomenkielistä rytmimusiikkia. Ja bändihän on perustettu 22, ehkä suurin piirtein. Niin, mikäli muistia oikein. Niin. Just. No, onko teillä minkä verran nyt sitten tullut materiaalia julkaistuna? No voi kuule, just meni tuonne Spotifyhin 8 biisin setti. Että sieltä ainakin on julkaistu ja sitten videoja, singlejä ja bla bla bla, onhan näitä. Ja katselin, että kasettiakin on tarjolla. Joo, kassu, että se on tuo meidän eka kassu, siellä on vielä muutama kappaletta myymättä, että voisi ne joku ostaa pois. Mutta ehkä me saadaan painettua jotain tulevaisuudessakin tässä vielä lähiaikoina. Mutta joo, matskuu tulee. Joo, eli uuttakin on sitten tuloillaan. Ilman muuta, että koko ajan katso, kun täällä niinku kreaa idiksiä, niin tulee. Pulppua koko ajan. Kyllä. Kyllä. No, miten kuolleet, niin miten se toi keikkarintama on ollut? Siis se on aika niinku sama asia. Enemmän keski-ikäistä ja hidasta. Eikö mä ajattelin, että me itse ajattelin enemmänkin niin, niin kuin tämä meidän nimikin, että aika kuolleet. Joo. Että ei me silleen niin kuin nyt aktiivisesti ollaan itse asiassa haettukaan viime aikoina. Että ollaan tehty silloin tällöin sitä sun tätä, ei mahdottomasti, vähän just kuitenkin. Mites nyt sitten haluatte kanavan katsojille kertoa vielä bändistä, minkälaisen mainoslauseen haluatte antaa? Sulla on joku mielessä ihan selvästi, naamasta näkyy. Kuuntelematta paskaa, mutta kannattaa kokeilla. Just. Kovaa kamaa Spotifyhin vaan siitä, millä kameralla me puhunkaan. Ihan, saat valita. Tolle ehkä tos on paras kuva. No niin, Spotifyhin kuuntelemaan nyt. Kuolleet. Hyvä meininkin. Ja YouTubesta löytyy myös. Ai niin, kannattaa katsoa videoitakin. Ne on ihan hyviä. Kyllä. Että ottakaa YouTube-kanava myös haluaisin. Uuden teknologian aallonharjalla ratsastamista. Kyllä. Ja TikTok-videot pyörii koko ajan. Valitettavasti TikTokissa meistä ei ole toivottavasti yksi TikTokin käyttäjä, muuten taitaa löytyä.
Toni on varmaan ladannut ne sinne salaan. Niin, okay, kyllä. Mutta ei mitään, mä ihan mielenkiinnolla ottaa soundcheckia, kun kuuntelin, kyllä mukavasti kolahti kyllä, että mielenkiinnolla jään odottamaan illan keikkaa. No se on ihan mukava kuulla, että kyllä se hyvä on sitten alusta loppuun, että toivottavasti. Kiitoksia teille ajasta ja sitten lähdetään katsoa, minkälainen illan keikka on. Kiitos. No tehdään sitä näin, että nyt katsotaan pätkä meidän keikasta. Me ollaan kuolleet ja te olette yleisö, joten annetaan mennä. Kiva nähdä, että teillä on tänään paikallakin, mutta ei mitään, mennään. Yeah.
No niin, nyt ollaan sitten Haukka Music Barin hautajaisten hautajasillan bändihaastattelujen seuraavassa osassa. Nyt on bändeistä Kaihola, osa Kaiholasta paikalla. Ja tervetuloa kanavalle ja kiitos, että tulitte. Kiitos, että pyysit. Joo. Esittelettekö itsenne ja roolinne vaikka bändissä? Kimmo, bassoa soittelen tässä Kaihola orkesterissa. Joo. Jesse, kitara. Jani, rummut. Ja laulajamme Tuomo on astraalitasolla läsnä. Kyllä, joo, henkisesti. Liihottelen jossain. No. No itselleen täytyy sanoa, että Kaihola oli bändeistä ainoa niin kuin tämän päivän bändisetistä tuttu. Mut kertokaa vähän nyt Kaiholan taustaa. Kaihola, me ollaan tosiaan tuosta Kouvolan suunnalta ollaan väännetty musiikkia yli 10 vuotta. Nyt sitten täällä kokoonpanolla tässä oikeastaan muutama vuosi ja sanotaan ehkä niinku tässä niinku formaatissa, missä Kaihola nykyään nykyisellä soundillaan, niin vaikka varisella voisi sanoa, että siellä on ehkä 3-4 vuotta tehty niinku enemmän niinku tällaista, että me ollaan muututtu ehkä sellaista niinku suomi rock yhtyeestä enemmän sellaisessa niinku suomi metalli yhtyeeksi tässä. Että niinku. Ja nyt tosiaan täällä Haukkapaarissa ikävä kyllä nyt sitten toista ja viimeistä kertaa nyt sitten tänään soittamassa. Kyllä. Mitä itse nyt on ainakin kuunnellut, just tosiaan niin kuin sanoitkin, että on vähän ehkä muuttunut siitä vähän niin kuin raskaampaa. Ja mun mielestä niin kuin tämä, oliko nyt viimeisin julkaisu tämä nimi, lyhenne, hirviö? NKKMOK. Just joo. Niin, se oli kyllä, kolahti ihan hito hyvin itselle ja mun mielestä toimii myös edellisen kerran, kun on nähnyt teidät tuolla parkissa, Rokkaan parkissa, joo. Kyllä kolahti kyllä niin kuin bändi tosi, ja oli niin kuin intensiivinen keikka teiltä. Kiitos. Mutta onko nyt sitten, se taitaa olla viimeisin julkaisu, mutta onko nyt uutta matskua tulossa missä vaiheessa? No todennäköisesti seuraavat julkaisut menee ensi vuoden puolelle. Tällä hetkellä meillä on sellainen ajatus, että tämän kyseisen keikan jälkeen itse asiassa varmaan niin todennäköisesti loppuvuosi ollaan vähän niin kuin vietetään näin sanotusti hiljaiseloa ja ladataan vähän akkuja. Ajatuksena on kuitenkin siis musiikkia tehdä kuitenkin siis koko ajan ja ehkä jollain tapaa varmasti siintää ajatuksissa sellainen, että jos saataisiin tehtyä vaikka sitten mahdollisesti jonkunlainen isompi kokonaisuus sitten myös. Ehkä nyt en tiedä, onko täysmittainen levy ehkä niin kuin liioittelua, mutta kuitenkin joku isompi julkaisu, että vaikka tämä nykypäivän mentaliteetti ehkä ajaa sellaiseen niin kuin sinkkujen julkaisuun, mutta joku ehkä kiehtoo itseä sellaisissa isommissa kokonaisuuksissa myöskin. Niin joo. Kyllä se niin kuin itsekin just on huomannut sen, että kyllä se tänä päivänä on aika paljon bändit tuop sitä sinkkua sinkun perään. Ehkä se on niin kuin tavallaan helpompi pitää sit myös yleisön mielenkiinto yllä. Näin, ja se ikävä kyllä taitaa tässä tämän päivän hengessä vähän mennä. Että joo, että ehkä niin kuin tuodaan sitten jotain EP:tä, julkaistaan pieniä EP:tä tai sitten ehkä vähemmän niin kuin täysmittaisia kyllä. Kyllä. Mutta että kuitenkin se on hyvä, että hyvältä kuulostaa, että uutta materiaalia on. Joo, ja tosiaan meillä on kyllä tuossa setissäkin on, että livenä kyllä soitellaan uusia biisejä, mutta se, että missä kohtaa sitten saadaan ne nauhalle, niin sitä täytyy katsoa, että se on todennäköisesti sitten ensi vuoden puolen juttu. Kyllä, kyllä. Rauhassa hiotaan sitten. Joo. Se on. Rauhassa hyvä tulee. Näin. No nyt tänään sitten keikkaa nyt sitten viimeistä vähän, tai niin kuin sanotte vähän aikaa, niin nyt mitä odotatte nyt sitten niin kuin Haukan valitettavasti hautajaiskeikalta? Ei mitään, siis että toivotaan, että saadaan soitettua hyvä ja intensiivinen keikka, ja uskoisin kyllä, että viimeksikin täällä oli kiva soittaa. Niin. Kyllä. Soundcheckissa ainakin oli kivat soundit. Joo, kyllä. Kuulosti kyllä tosi kivalla ja silleen ihan luottavaisin mielen kyllä tähän keikkaan. Että kyllä. Kiva, että nuo varjokoodin tyypit hehän meidät tänne tosiaan pyysi. Niin joo. Iso kiitokset heille, että pyysi meidät mukaan. Joo, ja täytyy sanoa, että kiitokset varjokoodillekin, ne pisti viestiä, että ollaan tullut soittamaan Haukkaa, että kiinnostaisiko se ihan haastattelu. Mä ajattelin, että no totta kai. Ja sitten mä ajattelin, että no ympätään nyt sitten kaikki bändit, että kun kerran kamat levitetään, niin vetää sitten kaikilta. Se on tosi mukava. Ja kiitos, että tulitte. Kiitos. Ja ei muuta kuin ottakaa somekanavista sitten
Kaihola yhtye haltuu, YouTubet ja kyllä. Instagramit ja kaikki, mitä sosiaalista mediaa käytättekään. Kyllä. Mutta mä kiitän teidän ajasta ja ei muuta kuin hyvää illan keikkaa. Kiitoksia paljon. Kiitos. Moi. Siisti olla täällä. Vaivan väärti on matkan mukaan. Ja viimeinen on tämä kerta. Varkain katse käy kasvojes kaareen. Hukkuu silmies viekkauteen. Vene miehineen matkalla saareen. Ilman toista vain palatakseen.
Hei! Onpas tää hieno meininki. Kortossa on hyviä ihmisiä. Se on vielä Kouvolassa. Me ollaan Kaihola, me ollaan Kouvolasta. On siistiä, kun päästiin tänne. Kunnia meille! Valitettavalle, että joudutte menettää näin hienon paikan. Mitä tulee tilalle jää miettimään? Tuleeko mitään? Mitä tapahtuu Kotkan musiikkiin elämälle ylipäätänsä? Saas nähdä. Iso kiitos. Vielä kerran kiitos. Viimeinen laulu, musta sydän, sitä en kerro, että täällä tänään tässä hetkessä teidän kanssa olivat. Jesse Rantanummi, kitara. Timo Kero, soittaa bassoa. Hirvelä Jani Hirvelä soittaa rumpuja. Ja se on pakko myöntää. Mun nimi on Tuomo Jokivaara ja mullakin on vähän musta sydän, ainakin joskus. Jättäkää kiva loppuja. Let's go.
Iso kiitos. Olette hienoa porukkaa. Nyt olisi vanhan heviäjän turinoiden bändihaastattelussa Varjokoodi. Tervetuloa kanavalle. Kiitos. Kerrotteko vähän bändistä ensin? No, eli siis Varjokoodi on perustettu viime vuonna. Viime kesänä laitettiin tämä bändi pystyyn. Eemeli on tässä niinku tavallaan se alulle panija niin sanotusti. Ja tota, niin, haluatko Eemeli sanoa jotain? Niin, se meni niin, että piti saada bändi kasaan. Ei ollut tuttuja, ketkä olisi ollut vailla bändiä, niin sitten vaan muusikoiden nettiin ilmoitusta ja sieltähän nämä suuri osa löytyi. Just, eikä aika sellainen perinteinen, että muusikoiden nettiin vähän ilmoitetaan. Perinteisesti muusikoiden.netin kautta, että... Muusikoiden Tinder. Niin joo, aivan. No, Varjokoodihan soittaa sitten niin kuin melankolista suomirokkia, eikö näin kyllä päätteli? Mistä sitten niin kuin lähti toi, oliko helppo valikoitua tiettyhän niin kuin tavallaan, mitä lähdette soittamaan? No en mä tiedä, meillä oli ehkä noi biisit ennen bändiä oikeastaan. Et ei ehkä sille perinteisesti mennyt, että mentiin treenikämpälle miettiä, että mitä soitetaan, vaan meillä oli niinku paketti aika hyvin jo kasassa ennen kuin me muut tähän tultiin. Näin on. Siis, mähän tapasin koko bändin ekan kerran vasta ensimmäisen musavideon kuvauksessa. Että tuota. Just. No mä katselin, että tuota Spotifysta lueskelin vähän, että 11 biisiä niinku tehty ja muutama musavideo. Kolme musavideo, joo. Ja tota, onko toi nyt sitten niin kun, onko täys pitkää tulossa vai onko toi niin kun tietoinen ratkaisu, että lähdetään niin kun single kautta EP julkaisulinjalle? No se on ihan tietoinen ratkaisu, että lähdetään sinkkuja laittamaan pihalle. En ainakaan lupaa, että joskus tulisi levykin. Näin mennään nyt. Joo, ei uskalla luvata mitään levyä, että yritetään maksimoida nämä kuuntelijat sillä tavalla, että julkaistaan sinkkuja. Niin, siis onhan se hyvä pysyä aktiivisen, että säännöllisesti tyyliin kuukauden välein julkaisee jotain, niin sitten pysyy niinku mielessä. Joo, ja se tuntuu olevan aika yleinen tapa tänä päivänä, että tota, julkaistaan sinkkuja, ehkä EP:tä, että muutamia biisejä, että ei, saadaan tavallaan just sitä materiaalia liikenteeseen. No, katsoin, että nyt viimeisin biisi oli tämä... Portaat. Portaat, joo, kyllä. Ja se oli nyt heinäkuussa julkaistu. No, onko nyt sitten niin kuin jo seuraavaa materiaalia tuloillaan? Kyllä on. Just, no, sitä odotellessa, kyllä. No, mitäs toi keikkarintama Varjokoodilla on ollut, että onko hyvin ollut keikkaa ja minkä verran olette keikkaillut nyt? No siis mun mielestä on ollut ihan hyvin keikkaa, että olisiko tämä meidän 12 keikka. Meidän eka keikka oli tota viime marraskuussa Vantaalla Rockbearissa. Et ihan joku keikka per kuukausi. Nyt meillä on tässä niinku, ensi viikolla ollaan Helsingissä Lepakkomiehessä ja sitten seuraavan viikon Forssassa. Et nyt on niinku, kyllä meillä keikka. Näin on, näin on. Se on hieno homma. No läksi pääsitte sitten tavallaan vähän kaihomielisesti soittamaan Haukan tota, hautajaisiin niin sanotusti. Nyt valitettavasti Haukka menee kiinni, mutta tota, ei mitään. Mä jään mielenkiinnolla ottamaan teidän keikkaa. Onko vielä jotain, tota, mitä haluatte katsojille sanoa? Käykää tsekkaa meidän some. Me ollaan Instagramissa, Facebookissa. Mikä tää on tää yksi tää? No, TikTokissa. mikä tää on tää? Kuka tietää TikTokissa? Niin, käykää kuuntelee Spotifyssa. Joo. Ja katsoo musavideot. Ja käykää keikoilla. Joo, ja keikoilla joo, ehdottomasti. Joo. Ei mitään, pidetään hyvät hautajaiset. Näin on, kyllä. Mut minä kiitän teitä. Että, kiitos. Joo, ei muuta hyvää keikkaa. Kiitos paljon. Kiitos. Me olemme Varjokoodi ensimmäistä kertaa täällä ja kunnialla täällä Haukan viimeisenä iltana viimeisenä esiintyjänä.
tämä on onnellinen. Sitten vuorossa Haukan viimeinen biisi ikinä, joten ei muuta kuin kaikki messiin. Me olemme Varikoodia. Kiitos tosi paljon, että saatiin tulla tänne.
Kiitos, Haukka.